Minkä soittimen äänen kuulet seuraavaksi? Valitsit juuri sellon soittimeksesi? Koska pienenä siinä oli mun mielestä niin hieno ääni. Mikä sellon soittamisessa on kivaa? No, yhdessä soitto ja sellosta tulee minun mielestäni kauniimmat äänet kuin vaikka viulusta. Miksi selloa ei soiteta kuten viulua tai alttoviulua ja laiteta tuonne leuan alle? Koska käsi ei riittäisi. Ja se tuntuisi ikävältä kaulassa, koska on piikki.